se on uusi se pizza, se ylämummo. Onko se kotipizza? Niin, joo. Purre, mikä se on? Mikä se on se? Purre ja Räipe. Kattelee siellä. Tuo on toinen maali vaan. Joo. Hei. Mä kukaan ei tuu avoja sattumaan. Se oli kun avoja sattumaan. Kolme toivomusta. Mä saisin kolme torjuntaa. Mitä? Toinen toivomus. Mä saisin kolme torjuntaa. Kaksi torjuntaa. Yksi toivomus sieltä. Mä saisin yhden torjunnan. Yes, yhden torjunnan. Yeah.